korttia, mutta menoista huolimatta. Me halutaan olla yhteydessä toisiimme. Siksi meillä on Elisavahti Live. Se on siis uusi palvelu, joka näyttää, mitä kotiin kuuluu silloin, kun minä olen töissä. Sain minä matkalla. Ja minä koulussa. Tarvitaan vain mobiilisovellus ja langaton kamera. Ja niin voi katsoa laadukasta live-kuvaa kotoa, suoraan puhelimesta ja tabletista. Ja silloin voi katsoa koiran touhuja vaikka äänen kanssa. Elisavahti Live näyttää, mitä kotiin kuuluu. Elisa. Siinä on idea. Älä ole tavoitteesi kanssa yksin. Laihdu yksilöllisesti yhteisön tuella. Tule mukaan osoitteessa keventäjätkin.fi.